No niin, rakkaat katsojat, tervetuloa jälleen kerran unboxaamaan. Ja tämä on unboxausarvostelu ja tämä on Vinegar Syndrome unboxausarvostelu ja samalla viimeinen Vinegar Syndrome unboxausarvostelu sitten. Katso loppuun asti, niin minä kerron mistä on kyse, mutta sitä ennen nyt katsotaan sitten ja arvostellaan. Tää oli tää Black Friday kautta marraskuun boksi. Eli jos olet katsonut tota mun Videotalk-kanavaa, niin siellähän mä kyllä unboxailin tämän saman paketin jo tuossa aikaisemmin, mutta en ollut läheskään sitten sitä live-lähetystä tehdessäni, niin läheskään kaikkia niistä katsonut, mutta tällä kertaa tässä videossa olen katsonut kaikki, joten nyt on sitten aika vilkuilla sitten, mistä on kyse. Ja jos mahdollista, esitän myös suomalaisen kasetin siinä sen kyseisen leffan yhteydessä sitten. Joo. No niin. Ensimmäinen filmi on ehtaa sitä itseään, eli kovaa jytkettä ja rytkettä, eli klassikkofilmi, semmonen kuin Behind the Green Door, eli Mitchell Brothersien ohjaama ja tuottama hardcore-erotiikka-elokuva sitten. Oliko tämä vuodelta 1974? Se vuosi sitten alkoi olemaan sitä aikaa, kun toi niin sanottu seksuaalirikoslaki hellytyi sitten tuolla USAssa. Itse asiassa 72 kattelin, tarkastin tuossa vielä. Tämä alkoi se sensuuri höllentyyn USAssa, että alkoi sitten suurkaupungissa olemaan tämmöisiä teattereita, mikä ei välittänyt vittuakaan mistään siveyslaista, vaan ne alkoi näyttää tämmöisiä niin kuin kovan porno-elokuvia sitten. Ja Deep Throat oli ensimmäisten joukossa, ellei ensimmäinen, mutta heti tässä samassa setissä sitten tuli tämä Behind the Green Door, sitten, jota en ollut koskaan aikaisemmin nähnyt. Mä jossain määrin tykkään katsella näitä tämmöisiä erotiikan klassikoita vai pornon klassikoita. Näissä on tiettyä niin kuin tämmöistä ajan kuvaa ja ajan patinaa ja sitten tavallaan niin kuin tämmöinen kehityskaari näissä on myös mielenkiintoista. Mistä ollaan lähdetty, minkälaisia, nämä oli oikeasti elokuvia siihen aikaan ja sitten ollaan päädytty tähän nykyaikaiseen tilaan, missä ollaan, mutta ei nyt mennä siitä ainakaan tässä videossa enempää eteenpäin, vaan mennään nyt itse elokuvaan, eli Behind the Green Door. Muistan joskus, oli tuolla Tampereella, oli Niagara-elokuvateatterissa, oli joskus siis 90-luvun alkupäässä oli joku tämmöinen, se ei ollut Night Vision, se oli jotain muuta, joku tämmöinen tosi random niin kuin elokuvatapahtumia. Siellä esitettiin 3 elokuvaa. Se on se Confessions of Opium Eater, mitä nyt tänä päivään mennessäkään nähnyt. Siinä on Vincent Price. Ja sitten oli Frankenstein meets the Space Monster. Sen mä oon nähnyt. Löytyy DVDkin kyllä ihan sika hyvä. Ja sitten oli Behind the Green Door ja se oli K-18. Mä olin siihen aikaan ihan vitumonen killi, tiiäksä, ihan vitun pieni jätkän. Eihän mä mihinkään päässyt tommosiin todellakaan edes yrittänyt sitten, mutta aina niin kuin se jäi siihen sitten takaraivoon, että saakeli, mikähänlainen elokuva toi Behind the Green Door on? No, se on semmoinen elokuva, että nyt tämä vanhus Vilho vastaa nuorelle Vilholle sitten about 35 vuotta myöhemmin sitten, niin se on semmoinen elokuva, että Marilyn Chambers, joka tästä leffasta pääsi sitten hirveäseen maailman maineeseen sitten, esittää siis semmoista naista sitten nimeltä Gloria, joka saapuu sellaiseen hotelliin ja sitten siellä se kidnapataan sinne ja se on tämmöinen ekstaasihotelli tai mikä tämmöinen niin kuin fantasioiden hotelli, että vähän niin kuin hieman vastoin tahtoon kaapataan lavalla ja siellä se sitten joutuu paneen kaikkia ensin jotain muijia, sitten eri äijä ja sitten semmoinen äijä, tämä on periaatteessa kehystarina, semmoinen äijät keskustelee jossain kahvilassa, että oi, käytiin Behind the Green Door, vittu se oli kova meininki. Niin se yksi niistä äijistä sitten pelastaa sen siinä ja lopulta Marilyn Chambers vielä panee sen äijän kanssa sitten. Tosi niinku bare bones, tässä oli juon. Toivottavasti en spoilannut keneltäkään elokuvan nautinto. Mutta se mikä tästä ehkä tekee sen kulttimainen, tämä on tämmöinen kummallinen tunnelma tässä koko ajan. Tämä ei ole mitenkään, kyllä tässä on lähikuvia, on tässä tämmöisiä niinku ihan tarpeeksi, että tämä on X-rated ja K-18, mutta niinku, tämä ei ole kauhean eksplisiittinen siinä mielessä. Tässä on niinku, tämä on vähän niin kuin taiteilija-elokuva. Pistetään sillä lailla. Tässä on tämä money shot-kohtaus, mikä kestää varmaan 2 minuuttia. Se on käytetty sellainen värikuvia ja tämmöisiä niin kuin, jotain tämmöisiä negatiivikuvia ja eri värisiä kuvia tällainen. Tässä on haettu vähän tämmöistä kummallinen synkkä taidefilmi, tiedätkö niin kuin ambienssi tässä.
Joo, ei varmaan tätä uudestaan tule katteleen koskaan, mutta onpahan tää nyt nähtyä sitten. Kyllä mä nyt annan tällainen niin klassikostatuksen vuoksi, niin voin mä sen 3 tähteä antaa. Se, mitä mä muuten tuli mieleen just nyt kun avasin tän, että täällähän on myös soundtrack, CD-soundtrack. Mä en kyllä pysty kuvittelemaan, mitä biisejä siinä on, kun tässä leffassa mun mielestä ei edes ollut kuin ehkä 1 tai 2 erilaista biisiä. Siis niin kuin ihan maksimissa. Että mä en tiedä mitä siinä. No sitten on Blu-ray, en muuten katsonut nyt täytyy myöntää, unohdin katsoa extrat, koska unohdin katsoa extrat. Mutta 4K oli ja 16 millisellä kuvattu filmiä, täytyy sanoa, että aika hyvän näköinen kyllä kuvanlaatu. Siis ottaa huomioon ei viitte näyttää tätä, ettei YouTube ota paskahalvausta siinä, siellä oli vähän tisua näkyy. Oikein hyvä kuvanlaatu ottaen olosuhteet huomioon. Se on semmoinen asia, mitä niin kuin Vinegar Syndrome osaa tehdä tosi hyvin, siis niin kuin masteroida niin kuin siis heikoimmistakin lähteistä sitten siedettävää katseltavaa. Täällä on introduction on tähän elokuvaan, jonkun tuntemattoman kirjoitus. Abduction of Glory oli alkuperäinen nimi tässä. Mä en siis ole vihkoista lukenut, mutta tässä on tämmöinen introduction ja essee sitten, en tiedä onko se pelkkää introduction, mutta kuitenkin. Ja siinä mitä pitää myös mainita, tässä oli kummallisesti myös saksankielinen ja ranskankielinen soundtrack ja myös subtitleilla, että onkohan ne kattonut sitten Vinegarilla, että ei saakin, että tuolla Saksassakin taitaa olla kysyntää tälle. Ai niin, tässä oli vielä toinenkin tämmöinen bukleetti, että tässä on sitten nämä pääasialliset. Tuossa oli vaan introduction, mutta tässä on sitten vielä näitä esseitä sitten kyseistä elokuvasta ja tämmöistä kaikkea. Okei, joo, ei tätä voi kauheasti näyttää sinne, siinä taas, ei tätä aukeamaan voi ollenkaan näyttää kyllä sinne YouTubeen, mutta tämä voi näyttää. Tämmöinen oikein hyvä paketti, mutta ja kulttuuriteko, että olen ihmetellyt, että minkä takia tätä ei ole julkaistu siis niin kuin aikaisemmin. Mä en tiedä, onko tässä DVDtä tai Blu-rayta. Voi olla, että on, mutta niin kuin mä en tiedä niistä sitten. Mutta te nyt on 4K:na sit peräti, että se on kulttuurityötä, jos mikä. Jep. Ensimmäinen siinä 3 tähteä. Älä sit pysy. No. Sitten seuraavaksi täältä sitten vähän niin kuin otetaan toisenlaista matskua. Otetaan tästä sitten vastapainoksi. Ensin oli aikuisten viihdettä ja nyt sitten on lasten viihdettä. Tässä on Agfa-julkaisusta Crazy Kids Video Party. Eli nämä on näitä Agfa, eli American Genre Film Association julkaisuja. Että ne tekee vähän silloin tällöin mitä tahansa. Että saattaa olla niin kuin yksi leffa, ja sitten on jotain lyhytelokuvia, saattaa olla jotain mainoksia ja saattaa olla jotain filmikoosteita, saattaa olla trailerikoosteita, mutta tämä on kooste siis lasten elokuvista. Nämä on vissiin 50, 60, 70-luvulta. Ja nyt tästä on vähän aikaa, kun mä kattelin tämän, joululomalla kattelin tämän, mutta tässä ei siis mitään olihan tässä lista sitten. Joo, niin tässä on Big Bad Wolf, mennään tällään kerralla. Big Bad Wolf, se oli semmoinen, ehkä oikeastaan tämän levyn paras, se oli semmoinen, tyypit oli niinku pupupuvuissa siellä asuu siellä lavastetussa luolassa ja sitten semmoinen susi niitä jahtaa ja yrittää syödä ja se susi syö ne siinä yhdessä vaiheessa ja sitten leikkaa sen suden mahan auki ja ne puput pomppaa sieltä ulos taas. Että, no ei mitenkään goreinen ollut, mutta tavallaan niin kuin kummallinen lastenfilmiaihe kyllä tossa. Sitten oli tosi kummallinen tämä Fun in Balloonland, eli tämä on periaatteessa niin kuin tämmöinen joku ihme niin kuin, joku huvipuiston niin kuin mainos tää, että siinä on niin kuin jätkä menee huvipuistoon ja tämmöisiä niin kuin jotain tämmöisiä niin kuin isoja muovinukkeja ja sitten ne menee sinne niin Tivoliin, tai siis semmoinen, mikä se sanotaan, paraati. Ne kaikki nuket on siellä paraatissa ja sitten joku vaan juontaa sitä, niin kuin ihan vittu hevonpaska täyteen elokuva kyllä. Sitten Polly Pockets oli semmoinen 25 minuutin lyhyt elokuva, jossa en mä tiedä, siellä joku muija ja sitten taikuri ja se taikuri taikoi jotain ja on ihan hevonpaskaa tääkin kyllä. En mä muista mitään tosta. The Princess and the Magic Frog vuodelta 1965. En muista. Mä en oikeasti muista tästä yhtään mitään kyllä. Mutta sen mä muistan, että Kingdom of the... Se oli se, kun se jätkä oli tässä, se lähti johonkin
se eksy mettään se pikkujätkä. Ja sitten se lähti niin kuin ettiin tietään kotiin. Ja sitten kaiken näköisiä niin kuin fantasiaolioita tuli siihen matkan varrella. Ja puhuva tienviitta ja puhuvia kaikkea elukoita. Ja 78 minuuttia täyttä paskaa. Sitten Kingdom of Crooked Mirrors vuodelta 1963 ja 76 minuuttia. Tämä oli venäläinen elokuva. Tässä oli ihan mielenkiintoisia special effectseja kyllä. Ja tässä oli semmoinen joku kaksoset, semmoinen tyttö, joka katsoi peiliä ja sitten siitä muuttui niinku semmoinen, se niinku jakautui kahtia siihen peilimaailmaan ja tällä oikeaan maailmaan. Ihan mielenkiintoinen, jotain linnoja ja tällä, mutta 76 minuuttia, niin se oli englanniksi dubatti, mutta aika saakeli, kyllä se aika koetteli kyllä tämän pojan hermoja kyllä tämä paketti siinä, mutta Akfat on periaatteessa kyllä meikäläisen kuppi teetä, että nämä on niin kummallisia aina, mitä ne on kaivannut jostain ulos, että vielä kummallisempia kuin Vinegar Syndrome. Mä annan nyt, tää on heikompaa Akfaa kuitenkin, tietysti olisi ehkä jotain tuosta aiheesta voinut päätellä, mutta annetaan nyt 3 tähteä kuitenkin, ei 2,5 tähteä annetaan, ei nyt enempää sitten pysty kyllä joo. Sitten hei, toinen sivulafka sieltä sitten, tästä muuten maksoi $19. Tää taisi olla joku $30, koska tää oli siis Vinegar Syndrome subscriberi, mikä siis olin tohon aikaan, niin sai alennusta sitten, mutta tää taisi olla kuin $19 justiin tää. Sitten tää oli kans varmaan sama hintainen, eli Chain Reaction, ja tämähän on tämmönen australialainen vähän tämmönen nuclear scare-elokuva, ei siis ydinsodan jälkeinen elokuva, mutta tämmönen ydinjätteillä pelotteluelokuva. Ja siis tähän aikaanhan siis 70-80-luvun taitteessa oli hirveä huoli niin kuin organisaatioilla siitä, että ydinvoimaonnettomuudet lopulta tappaa meidät. Ja jos ei ne tapa, niin ydin saasta sitten loppujen lopuksi. En tiedä, mihin maailma olisi kehittynyt ilman tätä tämmöistä Greenpeacein niin kuin tätä ilman Tsernobylia ja Tree Island ydinonnettomuutta ja näitä Greenpeace-hommia, niin olisiko meillä nyt niin kuin kokonaan, niin kuin, tai ainakin suurimmassa osaksi niin kuin sähköverkko niin kuin toimisi ydinenergialla, voi olla, mutta tämä elokuva kertoo siitä, kun semmoinen ydinjätesäiliö räjähtää ja sitten sieltä tulee säteilyä sitten lähiympäristöön ja sitten semmoinen saastunut äijä sitten tulee sieltä hakea apua, se on pariskunnalta ja sitten hallituksen äijät haluaa pitää tämän salassa koko jutun ja alkaa metsästään tätä äijää sitten, jolla on tämmöinen superkaahausauto sitten, se on semmoinen autonrassaaja äijä ja sitten hän kaahailla. Hän tämmöinen niin kuin jännäri ja tämmöistä niin kuin miksi sanotaan jännäri paranoia-trilleriä sekoitteleva vauhtielokuva. Tämä on vähän tämmöinen skitsofreeni, että mitä tämä yrittää olla? Onko tämä niin kuin Mad Max vai onko tämä tämmöinen niin kuin justiin tämmöinen hallitus tietää kaiken ja yrittää tehdä salaliittoa hommaan, mutta sinänsä ihan ok, viihdyttävä elokuva ja tässähän mulla oli tämä 72 timmar att leva, Chain Reaction. Niin Suomessa tätä ei ikinä julkaistu, mutta tässä on Arsilta saatu tämmönen Warner Brosin isokoppainen VHS, niin pistetään sekin siihen kaveriksi sitten jo. On siis toisen kerran elämässäni näin, se kertoo jo siitä, että tämä oli semmoinen filmi, mikä halusin nähdä uudestaan. Varsinkin widescreen kuvalla ja kunnon kuvan laadulla sitten myöskin. Sitten oli tämmönen filmi, Henkka kuulemma tykkäsi Alter Streamiltä tosi paljon ja myös Tommi tykkäsi sitä tosi paljon. Eli The Garbage Pail Kids Movie. Ja tää on taas tää on VSU-julkaisu ja VSU 014 julkaisu. Ja VSUssahan on tämmönen Vinegar Syndrome Ultra, eli nämä on kaikki Ultra HD. Ja tässä on aina tämmönen paketointi ja sit siellä on vihkonen sisällä. En ole lukenut tätä. Täällä on kaikkea tietoa tästä kyseessä. Ja sit siellä on vielä slipcoveri. Mun mielestä tämä on tyhmän näköinen slipcoveri. Ja sitten siellä on vielä niinku alkuperäinen kansitaide. Ja mulla oli vaikka kuinka monta vuosia sitten niin oli tämmönen lahjoituksena saatu roskisriiviö, suomalainen VHS, mitä en ollut vielä kerennyt katselemaan, mutta nyt se sitten elokuva tuli kuitenkin katsottua, kun täältä tuli tää 4K sitten niin lyötiin koneeseen. Ja tää oli just semmonen elokuva, mitä mä odotin. Typerä nuorisoelokuva, jossa sitten tämmönen poika vahingossa sitten herättää tästä taikaroskiksesta sitten joukon roskisriivijöitä sitten tämmöisiä
olioita, on krokotiiliolio, on finninaamainen olio, piereskelä olio ja sitten nämä kaikki on niinku kääpiön kokoisia ja tämmöisiä. Eli tässä saa hyvän kuvan tästä kannesta, että minkälaisia nämä oliot on siinä. Ne oksentelee ja piereskelee ja mitä kaikkea tekee, puristelee finnejä ja tällä, että vähän samantyylinen kuin Gremlinsi, paitsi että ei nyt niin hyvä kyllä. Tässä oli vähän tämmönen teinirakkausdraamakin taustalla, ja jotenkin kummallisesti nämä Garbage Pail Kidsit niin kuin auttaa jossain muotinäytöksessä, rakentaa vaatteita ja tämmöisiä. Ei ihan semmonen juonikuvio, mitä mä odottaisin tämmöiseltä elokuvalta sitten kyllä. Ihan hyvä musiikki, tuli vähän mieleen toi Beverly Hills Cop tästä biisistä, mutta oli ihan iloinen, että nyt tuli tämä nähtyä, mutta en mä tiedä, ei tätä varmaan uudestaan kauhean nopeasti tarvitse kyllä katsella, että mä annan tälle leffalle kyllä, no mä arvostan John Carl Buechlerin efektejä, kun vaikka nämä on tosi low budget efektejä, mutta silti niissä on niinku tiettyjä tämmöistä niinku särmää. Ja sitten myöskin arvostan tämmöistä tietynhenkistä, tämmöistä niinku vähän anarkismia, mitä tässä harrastetaan. Ei tämä välttämättä ihan pienten lasten, sovellisesti ole pienille lapsille tämä elokuva kyllä, mutta sanotaan 3 tähteä, ihan solidi sitten se. Mä tällekin voin antaa 3 tähteä tälle, en tainnut muistaa sitten sanoa sille chain reactionille sitten. Sitten tämmönen leffa, vähän komediaa ja vähän uudempaa elokuvaa, eli tämähän ei varsinaisesti Vinegar Syndromen julkaisu, tää oli se saatana, että on pientä tekstiä. Mikäs tää sivulafka tää nyt on? Cartoona, eli Cartoon Company, eli vähän tämmöisen komedioihin erikoistunut lafka sitten. Ja tää oli semmonen komedia, mikä tuli vissiin jo kesällä myyntiin ja se myi se slipari heti loppuun, mutta nyt sitten joulun aikaan ne teki toisen tämmöisen niin kuin slipcoveri, mikä on tämmönen joulunaiheinen tämmönen slipcoveri, niin mä nyt ostin sitten, kun 19 taalaa tääkin sitten maksoi jotain semmoista, niin 2 levyn diskitti, tää on kuitenkin region A lukittu ja on vihkoa ja tällainen, niin ostin tän nyt sit kun kerta sai tommosella tässä on näitä Beavers, eri elokuva-aiheisia, niin kuin tiedätkö, Beavers pilajuliste. Niin, kun kuitenkin nyt tän nyt oli saatavilla, katsotaan tää nyt. Tämähän on esimerkiksi myös Suomen Night Vision Festivalilla ilmeisesti saavuttanut niin kuin suurtakin kulttimainetta ja näin. Mutta mistä tämä elokuva kertoo? Se on siis hyvin yksinkertainen. Tämä on tämmöinen vähän niin kuin mykkäelokuva, eikä ihan vähäkään. Mykkäelokuva, mustavalkoinen mykkäelokuva, missä mies sitten ne majavat tuhoaa sen siiderivaraston, kun ne halus pölliä sieltä se iso siideriämpäri. Sitten se niin kuin menee sinne mettään ja yrittää ensin siellä selvitä, sitten metsästelee pupuja ja mitä kaikkea, yrittää paeta kettuja ja tällaisia. Se kauppias, mikä myy sieltä paskaa jotain sille aseita ja tällä. Sitten se törmää näiden majavien patorakennelmaa ja siellähän ne rakentaa tämmöistä avaruustukikohta patoa, että siellä oikeasti majavien tynnyristä tehty niin kun raketti on siellä lähössä tällä ja näin. Tämä oli tehty tyylillisesti sillä, että tässä on niin kuin paljon tämmöisiä visuaalisia kikkoja käytetty, että niin kuin joku niin kuin, eli esimerkiksi hyvä esimerkki sillä, että se on semmoinen niinku litimärkä semmoinen tyyny on niinku halko tällä ja se lyö sitä niinku päin puuta, niin sitten se kovettuu niinku oikeaksi haloksi tällä ja sitten niinku yhdistelty niinku Nokkilasta se kuvaa niinku monistettu niitä majavia, mikä siis on ihan pukupäällä olevaa porukkaa ja varsinkin lopussa siellä on paljon mielikuvitusta käytetty, kun siellä mennään siellä majavien beississä, niin siellä on semmoinen niin kuin, vähän niin kuin kaivosjunarata sitten, missä ne hyppii. Vähän niin kuin Indiana Jonesissa. Mä arvostan siitä, että tässä on tosi paljon mielikuvitusta käytetty kyllä ja nokkelia erikoistehosteita, mutta tää oli ihan vitun paska elokuva. Siis en tykännyt. Siis tää oli ensinnäkin tää oli todella ärsyttävä elokuva. Siis tässä on sellaista niinku naaman vääntelyä ja semmoisia niinku ääniefektiä. Siis semmoista niinku, tää on niin kuin sanottu lasten elokuva, mutta siis lasten elokuva se cartoon äänillä.
Ja siis kaikki tää huumori, siis lähes kaikki huumori tässä on mun mielestä niinku semmoista just se opiskelijahuumoria, tiedätkö? Siis semmoista niinku, tiedätkö, yliopiston opiskelijat ovat mennyt tekemään elokuvaa, että nyt tehdään tämmöisiä majavapukuja ja tällä ja sitten pistää hassuja ääniefektejä. Kaikki nämä vitun kauppiaskohtaukset oli vitun ärsyttäviä ja kaikki, siinä oli se tosi pitkä kohtaus, mikä jatkuu vaan. Se on semmoinen niin kuin Majavamaan kartta ja sitten se menee niin kuin paikasta toiseen tää meidän pääsankari. Se näkyy, että siellä kartalla menee ja sitten tulee joku lyhyt sketsi siinä. Esimerkiksi se saapuu suden pesään tällaiset, säikähtää, se meni tällä. Se ärsyttävä musiikki, tässä on koko ajan ärsyttävä musiikki. Mutta tämä karttakohtaus, se niin oli siinä viimeistään, niin tämä oli varmaan jossain 45 minuutin kohdalla, että okei, nyt mulla ei enää ole mielenkiintoa tähän, niin kuin, että vittu, mä en tiedä, niin kuin, tämä jatkuu ja jatkuu vaan. Tämän pituus oli, uskokaa täällä, tämä vittun pituus, 108 minuuttia. Eli melkein 2 tuntia. Tämä on ainakin puoli tuntia liian pitkä. Ainakin puoli tuntia liian pitkä, koska niin kuin siinä vaiheessa, kun oikeasti alkaa se mielenkiintoinen systeemi, että ne on siellä Majavien beississä, missä on näitä tämmöisiä kaivoskärryjä ja kaikkea. Tosi hienoja juttuja, niin kuin nokkelia juttuja tällä. Niin mulla oli täysin mennyt jo mielenkiinto siinä, että vittu, siinä mennessä, että oli kestänyt jo niin kuin 1,5 tuntia jotain semmoista. Niin, että kaikki olisi pitänyt leikata tästä pois, mikä ei liity Beaverseihin. Niin, tämän nimi on Hundreds of Beavers, niin kaikki muu pois. Tässä oli ihan sikana turhaa höttöä, täyttöä, kaikkea tällä. Mutta tämä oli ihan hyvä julkaisu, tässä oli paljon ekstraa. En kyllä täytyy sanoa, en kattonut kyllä, saatana. Ei tää niin paljon kiinnostanut vittu. Joo. Mä annan tällä filmille kyllä niinku ihan 1,5 tähteä, ihan maksimi, absoluuttinen maksimi kyllä. En voi enempää antaa. Sori, mä tiedän, että siellä varmaan saattaa olla monta Hundreds of Beavers fania kyllä, koska mä tiedän, että tää on saanut niinku kulttimainetta täällä niinku ei kun Night Visionsilla, mutta niin kuin, pistä hei oma kommentti sitten, pistä joku vastakommentti ja missä sä haukut mua, että mä en tiedä leffoista mitään. Niin odotan innolla sitä kyllä. Jep, sitten seuraava elokuva. Tää oli joku tämmönen Shaw Brothers-filmi sitten, ja tämähän oli sitten Vinegar Syndromen VSA 061 julkaisu, eli Descendants of the Sun. Tää oli semmonen se on jotain. Tämä oli vähän niin kuin kiinalainen Supermani, että siinä oli semmoinen joku Jumalan poika, joka lähetettiin maan pinnalle sitten ja sitten se jonkun puuseppä sitten koulutti sitä ja sitten se kasvoi isoksi ja sitten siitä tuli tämmöinen niin kuin heikkojen puolustaja siinä sitten, että vähän niin kuin Vuxia-filmi, mutta sillä erotuksella, että tämä äijä on tosiaan tämmöinen. Tämä Kung Fu äijä on sitten semmoinen, millä on yliluonnollisen voima ja sitten se on semmoinen pahanoita ja on ihan mielikuvituksellisia taisteluja ja tällä kyllä jo, mutta tätäkin vähän rasitti se, että tämä taisi olla taas niin kuin aivan liian pitkä. No ei 92 minuuttia, no, se kyllä varmaan tuntui vähän pidemmälle siinä sitten, mutta just tämän tyylistä. Harmi, kun en voi videota teille näyttää, niin näitä tämmöisiä kohtauksia täältä Vihkosesta voidaan näyttää sitten, miltä tämä leffa näytti. Mutta ihan siis niinku just hädintuskin, sanotaan näin, että ei tästä kauheasti kyllä päähän jäänyt, mutta ei tämä nyt sillä lailla vituttanut, kuten esimerkiksi Hundreds of Beavers, niin katsella tätä, koska niin tämä ei ollut ärsyttävä. Niin mutta sanotaan, että 3 tähteä tälle elokuvalle sitten, ja hieno julkaisu kyllä. Mä tykkään, kotelo on ihan siisti ja mä tykkään siitä, että tää kansi on aika hyvä kyllä. Ai niin, ja olihan täällä totta kai, koska se on VSA, niin näytetään nyt sitten myös julistekin siinä sitten, että näin ikään, joo. Descendants of the Sun, Shawsploitation numero 2, joo. Eli se oli se Men from the Gutter. En tiedä, hommasko kukaan siellä kameran toisella puolella. Men from the Gutter-nimistä VSA-julkaisua. On kummakin vähän sellainen. Näistä kumpikaan ei ole mikään niinku kamalan päräyttävä ollut. Esimerkiksi se Arrow-videon uusin Show Bros-boksi, se nelosboksi, niin siellä on niinku banger after banger, mutta toistaiseksi tämä Show Bros-boksi niin ei ole vielä niinku sellainen kauheasti bängännyt ainakaan mua kyllä niinku sellainen palleja soikeeksi tai mitään sen semmoista. Niin.
Pistetään tää tuohon vaikka ihan etualalle. Noin. Jees. Sitten mennään eteenpäin. Täällä riittää vielä kyllä paljon filmiä. Otetaan tästä vaikka tämmönen Movie Orgy. Tää on Joe Danten ensimmäinen elokuva. No voiko tätä sanoa edes elokuvaksi? Tää on tämmönen kooste. Tää on niin yhdistetty vanhoja mainoksia ja filmejä ja tämmösiä niin yhteen tämmöiseen isoon jättimäiseen mammuttikoosteeseen. Herra jestas. Tän pituus oli 4 tuntia, 4,5 tuntia jotain semmoista. 276 minuuttia. En todellakaan katsellut tätä yhdeltä istumalta, en todellakaan, mutta siis kattelin sitä, kun aina aamuisin tuossa vedin tuolla kuntomatolla, niin aina kattelin sellainen about tunnin kerrallaan. Sellaisena tää oli ihan hauskaa. Kyllä se on kaikennäköistä paskaa löydetty tähän ruutuun kyllä. Oliko se niinku sitten niinku viihdyttävä? No sanotaan näin, että siinä oli ihan oivaltavia juttuja, mutta ei tää nyt koko setti kyllä niinku kauhean nokkeella ole. Tavallaan niinku se on niinku editoitu niinku eri tavalla, tiedätkö niinku jos editoidaan niinku filmiä niinku peräkkäin sillä lailla, että sä tahalteen muutat merkitykseen siitä sitten niinku vähän semmoista sen tyylistä juttua. Ja esimerkiksi siinä on hyvä esimerkki tästä, niinku mitä Joe Dante tekee tässä, että okei, filmi alkaa, joku lännen elokuva alkaa, siihen alkutekstit tulee ja sitten se alkaa sillä lailla ja sitten, että let's go son, okei, tulee lopputekstit. Näin niinku, en mä tiedä, oliko toi kauhean hyvä esimerkki, mutta kuitenkin. Mä mietin, että tää olisi aika kova pistää joku Cinemadrome, tiiäksä, niinku viimeinen näytös, tiiäkö, alkaa 10 ja ei, pituus 4,5 tuntia, että se olisikin nämä todellisille titaaneille kyllä se, niinku, kuka pysyy. Mutta siis tää on just semmonen tiiäksä, midnight movie, että tää olisi just semmonen, mikä pitäisi katsella tiiäkö, ison yleisön kanssa kyllä, että tästä saa kaikki irti. Joskin tää on liian pitkä siihen, että tää olisi voinut pilkkoa ihan hyvin 3 eri osaan, niin sitten se voisi olla siedettävämpi sellainen midnight screening, mutta ilmeisesti tämä on ollut aika suosittu aikanaan elokuvateatterissa. Tämä on ensimmäinen kerta, kun tätä on ikinä julkaistu mitenkään kotivideolla, ainakin siis virallisesti. Voi olla jotain bootlegeja on sitten, mutta tämä myi aika nopeasti loppuun ja kerkesin sen nappaan sillä $19 jäsenyyshalvennuksella sitten ja olen ihan tyytyväinen siihen. Saa nähdä, tuleeko se uudestaan katsottu ja koska sitten, katsotaan. Sitten taas vähän enemmän undergroundia, voi saakeli. Tämähän on tää Distripix, on se Vinegar Syndromen sivulafka, kuten Aqua ja kuten VSU ja nämä. Mä en ole vielä näyttänyt yhtäkään näistä virallisista Vinegar Syndrome subscriber-filmeistä. Jätetään nyt tahalteen viimeiseksi sitten. Mutta tää on Distripix ja tää on Distripix numero 9 sitten. Ja tässä oli 2 elokuvaa. The Adult Version of Jekyll ja Hyde ja sitten The Erotic Adventures of George. No niin. Periaatteessa nimi jo kertookin, eli nämä on pornoversiot sitten Dr. Jekyll ja Mr. Hydeissa. Ainoastaan tässä oli tämmöinen hullu lääkäri, joka tappoi sitten saadakseen tämmöisen loitsukirje tai kemikaalikirje ja alkemistikirje ja se tekee siellä sellaista lääkettä sitten ja se muuttaa sen Mr. Hydeiksi ja se menee tappaan sitten. Joo, siinä oli oikeastaan aika häijykohtaus. Se meni räiskaa jonkun naisen ja sitten se tunki semmoisen hot poker, siis kuuman semmoisen, tiedätkö mikä nyt, siis tommonen tulenkohennuskeppi, siis poker, siis no semmonen hiilihankoni, niin semmoisen tunki sieltä sisään sitten ja näin. Mutta sitten kun sen seerumia ottaa liikaa, niin se muuttuu naiseksi, Miss Hydeiksi. Joo, elikkä sit kytät alkaa etsiä sitä murhaajaa, niin sitten se ottaa kunnolla seerumia ja siitä muuttuu Miss Hyde. Ja totta kai tämä Miss Hyde sitten tykkää naisista ja sitten mennään vähän pussailemaan naistenkin kanssa. Ei ole hardcore-filmi, eikä tarvikaan. Aika paljon seksiä, aika paljon tissejä oli kyllä, hyviä tissejä oli kyllä ja kohtalaisen viihdyttävä elokuva oli kyllä tämä Heidi, että voin suositella kyllä. Kyllä siinä sai monta kertaa nauraa. Jos esimerkiksi Cinemadromeen tämä on joskus saatavilla, niin kyllä mä puollan sen esittämistä sitten.
Sitten oli toinen filmi. Nämä on siis molemmat Dave Friedmanin tuottamia. Eli niille, jotka ei tiedä, niin se on semmoinen exploitaatio-moguli sitten, David F. Friedman. Ja tässä ei ollutkaan mitään haastattelua tainnut olla sitä, mutta on nähnyt kyllä häneltä haastatteluja kyllä. Hieno paketti kaiken kaikkiaan. Mutta se toinen elokuva siis tässä oli Erotic Adventures of Zorro. Ja siinä olikin, siis tää oli ihan Zorro-tarina, tosi halvalla tehty. Ja en viitti näyttää. Siinä oli oikeastaan ainoa lisänä oli siinä se, että no oli tietysti panoja oli aika paljonkin, panemista, bylsimistä, mutta siinä oli se merkittävä ero oli siihen, että Zorro, paitsi että se naamioitui naamion taakse, niin se Don Diego de la Vega, siis tämä ei naamioitunut Zorro, niin se on sitten myös esittää homoseksuaalia. Ja sitten kaikki nauraa siltä, tää on joku homojätkä, että mitä se täällä meidän kylässä tekee sitten, että ne kaikki naureskelee sille, mutta ei se vaan esitti, että se oli homo, se ei olekaan mikään semmoinen, tiedätkö, niin se on oikeasti miesten mies sitten, tai oikeastaan naisten mies. Tässä on melkein hardcore-kohtaus, se yksi kohtaus, mikä siellä pusikossa hänen bylsii siinä. Tämä oli kans ihan ok. Tässä oli vaan tätä rasitti mun mielestä raskaasti. Jälleen kerran liika pituus. Tämä oli enemmän kuin 100 minuuttia mun mielestä. 103 minuuttia. Se on liikaa tämän tyylisen elokuvan. Tämä Mr. Hyde, niin se oli vaan, no sekin oli aika pitkä, 91 minuuttia. No okei, en mä nyt valita pituudesta sitten. Siis tämä todistaa vaan sen, että kun sulla on hyvä ja toimiva se tarina ja siinä on tyhmiä kohtauksia, niin silloin se aika ei mene niin, se kuluu kuin siivillä. Mutta tämä toinen nyt ei välttämättä niin hyvin onnistunut siinä, mutta en mä sen päälle paskana, että ihan kyllä kiinnostava paketti on kyllä taatusti tässäkin kyseessä sitten tämä Dr. Jekyll ja Miss Hyde, joo. Sitten sitten otetaan VSU sitten, eli Blue City, eli tämmönen ja tässähän on Jude Nelson ja Al Lucero, ja tää oli 86 vuoden elokuva, eli tehty heti Breakfast Clubin meiningeissä, eli samat näyttelijät, mitä Breakfast Clubissa on. Ja tämä oli tämmönen action-leffa, että Jude Nelson on semmonen badass nuori jätkä, joka tulee selvittämään sitten vanhaan kotikaupunkiinsa sitten isäukkoonsa kuolemaa, joka oli siis, isäukko oli kylän pormestari, ja siellä sitten kaiken näköistä hämärähommaa on tapahtunut, ja tällä aika paska filmi kyllä ihan suoraan sanottuna, että just tämmönen ei kauhean mielenkiintoinen thrilleri. Tässä ei ole mitään mikä erottaa sitä mistään massasta kyllä. Ja tämmönen vähän liian tämmönen letkeä tunnelma. Siis nämä on oikeasti kovia nämä mafiosot, niin tämmönen jätkä ei selviä, ei varmaan 5 minuuttia täällä kylässä. Mutta kaikki on tosi lepsuja tällä ja vähän whimsical, tiedättekö, semmonen heitetään lekkeristä. Leffa, joka ei ota itsensä tosissaan, heittää lekkeriksi, mutta ei ole komedia kuitenkaan. Tämä yrittää olla vakava elokuva. Niin missään vaiheessa mä en saanut semmoista fiilistä tässä, että nyt tämä jätkä on oikeasti vaarassa ja tällä. Ja oli tylsä. Ei vittu 1 tähti. No okei, ei tää nyt, sanotaan että 2 tähteä se voisi olla ihan ok kyllä. Ja hei, mä annoin tälle muuten, annetaan 3,5 tähteä tälle Jekyll ja Hydelle. Adult version of Zorrolle, niin ei sille voi antaa kuin 2, ihan maksimissaan 2,5, mutta tälle 2 tähteä. Tämä oli tylsä, en suosittele kyllä. Ja se oli VSA-julkaisu, eli sen ostin sitten $24 vai mitä se on. Samoin kuin tämä oli VSA-julkaisu. Ja tämä on näitä vähän vanhempia VSA-julkaisuja. Tämä jostain syystä jäi mulla väliin. Tämä on VSA 048. Ja odottelin sitten alennusmyyntejä, että saan tämän ostettua sitten. Ja sitten sain hyvää hintaa, se oli se 24, mikä se nyt sitten oli alennuksessa sitten TMS, jotain semmoista. Niin, nyt sitten minulla on tällä hetkellä hyllyssä kaikki Vinegar Syndromen VSA-julkaisut. Ja tää oli siis ton Xing Piui ohjaama Hong Kong-elokuva, kategori 3 Hong Kong-elokuva, ja täytyy sanoa, että erittäin turha kategoria 3 elokuva, minkä vähän ehkä jopa pystyi haistelemaan tästä ulkoannista, ulkoasusta ja näin. Tässä oli siis 2 naista, jotka sitten eri
taustoista tulevat siinä sitten ja sitten niin kuin tämmöistä huumetriadia vastaan, ne joutuu pakoileen sitä ja toinen niistä oli narkkari ja tällä. Tämä oli taas just tämmöinen vähän niin kuin poukkoileva juoni. Tiedätkö, hongkongilainen elokuva, missä on tosi paljon juonta, tosi paljon puhutaan ja niin kuin, tiedätkö, aika vähän actionia. Siinä oli ihan hyvä kohtaus ja varmaan se, mistä on kategoria 3 rajoitus tuonne tullut, oli siinä, kun se yksi muija tappelee alastiin sitten semmoista yhtä. Se oli bordellissa töissä, se oli semmoinen asiakas ei suostunut maksaa ja se alkoi vittuilemaan sitä. Sitten alkaa alastin potkiin sitä karatepotkulla, niin se oli ainoa hyvä kohtaus. Semmoista niin kuin enemmän, niin taas ollut hyvä, mutta tämä oli just näitä unohdettavia 2 tähden elokuvia kyllä tämä. Mikä sen nimi ei se oli? An Eye for an Eye. Joo. Sitten vielä muutama ennen kuin mennään näihin pääfilmeihin sitten, että pääasiallisia elokuvia tässä vuosina. Joo. Elikkä jees, nyt oli kyllä hyvä, siis ihan sika hyvä. Elossa todistamaan, eli Sean Penn ja Christopher Walken, mutta siis At Close Range. Ja tämähän on näitä Cinematograph-julkaisuja ja oli hieno elokuva, todella hieno elokuva. Madonnan ja Madonnan säveltäjän tekemät musiikit. Tässä oli hieno tarina siitä näissä ekstroilla, että miten ne oli päätynyt tekemään sitä musaa sitten. Ja kuten tiedätte, jos tiedätte, niin nämä Cinematograph-julkaisut, mistä tämä on sitten 26, niin nämä ei kuulu siihen Vinegar Syndrome tilaajasettiin, mutta näissä on tämmöinen mukavan tuntunen, tämmöinen samettinen tämä kirjaboksi. Ja täällä on oikeasti vihko sisään rakennettuna tähän, että tämä ei kyllä helposti huku kyllä sitten. Ja oli tosiaan 4K Ultra HD ja Blu-ray-levy ja ihan törkeä hyvä restaurointi, siis todella hyvän näköinen, tyylikäs elokuva. Siis tunnelmaikas, tyylikäs ja ihan törkeä hyvät näyttelijät, siis Sean Penn ja Christopher Walken samassa elokuvassa. Ja tässä oli hieno tarina siitä, että Sean Penn ja Christopher Walken oli matkustanut siis kuvauspaikalle Amerikan halki sitten New Yorkista sinne Tennessee vai mikä se oli. Niin ne oli sitten niinku ihan vaan niinku bondannut siinä. Ne oli aikaisemmin tuntenut, mutta nyt tällainen niinku harjoitteli roolia tällä ja hyöpyi jossain motelleissa ja sillä ja heitti läppää tällä. Olisi ollut hauska olla mukana sillä reissulla sitten jo. Mutta siis ihan mun mielestä molemmilta niin tämmöinen masterclass-roolisuoritus kyllä ja siis kaikki tässä leffassa on tosi hyviä. Se Christopher Walkenin se rosvoporukka mikä tässä on. Mä en nyt lähde kertoa juonta sen enempää, voitte itse katsoa, koska tätä mä ehdottomasti suosittelen kaikille kyllä katsojille kyllä jo. Tää on ihan hintansa väärti, siis $30 se oli siinä subscriber-alennuksella. 10 lisää sitten ilman subscriber-alennusta, mutta 40 niin ihan helposti kyllä tästä herkkupalasta maksaa. Niin kuin sanottu, tosi hyvät musiikit oli tässä vielä se. Ja soi koko ajan, hienosti kuvattu ja tää justiin tää kuvan rakeisuus niin tulee hienosti niin kuin, tiedätkö, tää näyttää niin filmimäiseltä tää 4K-julkaisu sitten. Onneksi mä en ollut katsellut tätä tyyliin niin kuin varmaan ainakaan niin kuin 25 vuoteen. Että varmasti ensimmäinen kerta tällä vuosituhannella. Onneksi näin sen nyt tästä uudesta. Hyvät ekstrat, hyvä kuvanlaatu. Kaikin puolin ihan 5/5 settiä kyllä. Siis annan 5 tähteä kyllä tolle leffalle kyllä. Se on ihan helvetin taattua kyllä. Pistä kommenttia, ootko nähnyt tätä elokuvaa ja haluatko nähdä tämän uudestaan ja onko sulla tämä kyseinen leffa. Niille, joilla ei ole aluekoodivapaata soitinta, niin täytyy sanoa, että ne ekstrat on sillä Blu-ray-levyllä, joka on siis lukittu A-alueelle sitten, mutta luonnollisesti 4K-levy on sitten, aluekoodit on sitten, mutta näin. Jep. Sitten vielä, nyt päästään itse subscriber-setteihin, eli olin siis viime vuonna Vinegar Syndrome subscribaa ja se tarkoittaa sitä, että 33 leffaa tulee vuoden aikana, 1057 € hintaan sitten, olin ollut aikaisemminkin, siitä on satku pois sitten, niin olin siinä subscriberia, nyt en sitten tänä vuonna enää ole, en uusinut tätä subscribausta, koska niille, jotka katsoivat sitten mun Videotalk-lähetystä, niin mä laskin siinä silloin, mä pistän linkin siihen lähetykseen, niin mä laskin oikeasti montako oli semmoista, mitä mä oikeasti pidän hyllyssä, mitä mä haluan nähdä uudestaan, ja montako on semmoista, mikä oli täyttä paskaa, niin niistä 33, niin valitettavasti 17 oli sitä täyttä paskaa osastoa,
Ja sitten vain niin kuin 16 oli sitten sitä niin kuin hyvää osastoa. Ja mun mielestä mä olin vielä aika armollinen sitten tälle 16. Että siellä olisi varmasti ollut muutama semmoinen, mitä mä en tarvinnut. Että siis selkeästi, mä oon aina vähän vertailu niitä vuosien välillä, selkeästi puntit ei ollut nyt tasan. Että mun mielestä viime vuonna tuli paljon enemmän huonoja leffoja kuin sitten edellisinä vuosina. Tai siis semmoisia leffoja, mikä ei mun mielestä kuulu niin kuin, tiedätkö, tähän niin kuin Vinegar Syndromen piirtaa. Hyvänä esimerkkinä mun mielestä Tromat ja sitten Dario Argento, no okei, eikä Argento, mutta Tromat ja sitten Larry Fessendenit ja sitten tämmöiset, että niin kuin ehdottomasti Tromasta olisi pitänyt tulla niin kuin oma sarjansa siellä, niin kuin tämä VSU tai Cinematographe, että niin kuin, vittuako ne tunkee sitä Tromaa. Ei niitä nyt ollut kuin 2 Troma-elokuvaa ja molemmat on ihan vittun paska. Siis oli Romeo ja Juliet ja sitten oli toi vittu Sergeant Kabukiman NYPD. Vittu mitä paska. Ihan vittun paska. Niin mä laskin sillä 1+1, että okei, mä en nyt tilaa tätä, että se ei tarkoita sitä, että mä tilais ollenkaan. Siis varmasti tullaan näkemään Vinegar Syndrome unboxausta tänäkin vuonna sitten Videospace tai Videotalk-kanavilta tai Videotalk-kanavilta, mutta niin kun ei tule kuukausittaista niin subscriber-boxia, että siinä mielessä tällaisessa muodossaan tämä on niin kuin sinänsä, ainakin tältä osin viimeinen. Mutta hei, ehdottomasti iso filmisuositus, ihan vitun hyvää paskaa, eli Time Crimes, espanjalainen elokuva sitten, ja tämä oli vuodelta 2007, niin kohtalaisen uusi. Mulla on vähän, vaikka mä olin kuullut, että tämä on kova leffa, mutta mulla oli vähän niin kuin ennakko-odotukset, että miten tämä nyt kuuluu Vinegar Syndromen sarja. Eikä oikeastaan edes kuulukaan mun mielestä. Mutta siitä huolimatta mä olin täysin ällikällä lyöty, kuinka hyvä leffa tämä oli oikeasti. Mä en aio sanoa mitään tästä juonesta, paitsi sen, että mies siirtyy muutaman tunnin ajassa taaksepäin ja sit alkaa tapahtua. Katsokaa Herran Jumala ihmiset tämä elokuva itse. Tämä nyt ei tietenkään tämä Vinegar Syndromen 4K ole ainoa julkaisu, mitä tästä on pistetty. Mutta tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä ikinä edes kuulin tästä leffasta. Kuvanlaatu todella hyvä. Extrat oli todella hyvät ja booklettikin näyttää todella hyvältä. En ole lukenut, mutta niin kun, ehdottomasti suositeltavan arvoinen elokuva. Siis 5/5. Annan 5/5. Uskokaa tai älkää. Tämä oli, no okei. Ehkä loppu olisi voinut vähän terottaa paremmaksi, mutta muuten oli kyllä niin kuin ihan masterclass filmmaking kyllä. Aikamatkustus elokuvien ehdottomasti parhaimmistoa. Niin kuin, älä missaa oikeasti tätä elokuvaa. Kato se jostain, jos ei nyt tarvitse välttämättä tätä ottaa, mutta niin kuin, tietysti jos haluaa 4K, niin sitten se on varmaan ainoa vaihtoehto. Mutta jos saat jostain käsisi, niin kato ihmeessä, koska niin kuin, top notch man, top notch. En voi muuta sanoa. Sitten en sano samaa kyllä tästä, eli VS 519, tämä oli 518 tämä, joo. Dario Argenton Stendhal Syndrome, tämä on Suomessakin tuttu kyllä varmasti kaikille Argento-faneille, eli Future-firmen toimesta julkaistiin sitten se DVD, ja ei tämä nyt kyllä 4K:na parane, kyllä ei sitten niinku yhtään, niinku, siis no ei tää nyt Argenton paskimpia ole, mutta vähän tämmönen niinku, leffa, mikä koko ajan tuntuu, että tämä on vähän hakusessa. En mä oikein tiedä, mistä tää kertoo. Paitsi, että asia Argento sekoilee ja se näkee taidetta ja sitten siitä tulee kai itekin murhaa ja sen persoonallisuus vaihtuu toiseksi. Ja totta kai ei voi olla elokuvaa. Tästä ei mitenkään olisi voinut lyhentää mitään. Tunti 19 minuuttia, tai kun 119 minuuttia, eli 2 tuntia on tämän elokuvan pituus, ja se oli kyllä ihan liikaa kyllä tämmöistä haahuilua. Niin, ihan vitun paskoja CGI-kohtauksia. Oikein huomaa, että se CGI-kuvien resoluutio on ihan hevon paskaa, niin kuin, ja se oikein korostuu tässä 4K-kuvassa sitten se, että niin kuin, ne on varmaan jollain niin kuin, tiedätkö, VHS-resoluutilla rendattu sitten noin, että en tiedä kyllä, niin kuin, en voi suositella, että siis ehdottomasti maksimi-arvosana on tälle, no okei, sanotaan 2,5 tähteä kuitenkin, että oli tässä nyt kuitenkin hyviä tappoja ja Aasia Argento alasti siinä, mutta niin kuin, joo.
2,5 silti. Sitten hei, en oo muuten, nyt tulee semmonen paskan puhe, että mä en sano, mä arvostelen nämä kaikki, mutta siis en oo Troll 2 vielä kattonut. Mä odottelen, että Apassi tulee tänne kattelee mun kanssa. Voidaan katsoa Apassi 1 ja Apassi 2, ei vaan Troll 1 ja Troll 2. Mutta siis on nähnyt tän aikaisemmin kyllä, ja tämähän nyt on siis roska-elokuva, joka ei varmaan esittelyä kaipaa, että tästä on tehty kokonainen dokumenttikin siitä, että Best Worst Movie. Eli tämähän siis ei oikeastaan edes ole mitään sukua sille Troll 1. Tämä on ihan eri tekijöiden ja tämä on italialaisten tekemiä. Eli Clyde Anderson lukee, mikä siis on oikeasti Claudio Fragasso, joka siis on tehnyt myös Bruno Mattein, eli Vincent Dawnin, eli mikä se nyt oikein nimi olikaan, niin hänen kanssaan vaikka kuinka miljoona monta leffaa. Ja Troll on yksi niistä, mitä se on itsestään tehnyt sitten. Ja tää niin kuin muka on jatko-osa, mutta niin pistää siihen vähän italialaista flavor sinne sekaan sitten kyllä. Tämä on 4K Ultra HD, mikä on sinänsä jo uskomatonta, että tämmönen elokuva on saanut semmoisen. Ja tässä siis on vaan tää 2, että se 1 pitää katsoa erikseen. Mullahan on siitä toi Vestron Video VHS, mikä on sikaharvinainen sitten kyllä. Näkyyköhän se tossa heti? En tiedä, onko se tuossa missään, että mä voin vähän esitellä sitä, joo. Kyllä se aina on pakko esitellä, kun vähänkin on syytä, niin tässä on tää. Mutta löytyi mulla vaan ikivanha MGM:n DVDkin kyllä, niin siitä sen voisit myös katsella kyllä. Mutta Goliath on kyllä päräyttävä roska-elokuva. Oh my god, they are eating him and they gonna eat me! Toi oli niin kuin esimerkki siitä näyttelyn tasosta, mikä tässä elokuvassa on. Ehdottomasti 5/5 Trollille kyllä. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. Joo. Sitten hei viimeinen vielä, ja oliko siis paras jätetty loppuun sitten Vinegar Syndrome julkaisuissa. Nimittäin Vinegar Syndrome 521, holy shit, So Scares. Eli South Bros boksi, missä on 3 jännäri kautta kauhuelokuvaa. Sex Beyond the Grave, sitten on Hell Has No Boundary, ja Haunted Tales. Joo, eli 3 vähän samantyylistä elokuvaa, ja nämä oli vuosilta 80, 84 ja sitten 82 kyllä. Nämä oli aika, siis sanotaan vaihtevan laatuisia, mutta mun mielestä kaikki näistä oli aika hyviä kyllä. Itse asiassa nyt nämä vähän mun päässä menee vähän muusikesta, mikä oli mikäkin. Sen mä muistan, että tässä Haunted Talesissa oli 2 erilaista tarinaa. Ja sitten tämä Hell Has No Boundaries, niin molemmissa näissä oli semmoinen niinku uhkapelaaja sitten, mille käy kalpaten, kun se ei suostu tottelemaan, mitä haamu haluaa. Ja kaikissa näissä oli haamuja. Ja sitten tässä oli tämä Haunted Talesin ensimmäinen tarina, oli sillä lailla, kun semmoinen nainen, joka muuttaa niinku aviomiehineen sen uuteen kämppään, niin siihen alkaa kummittelemaan. Tuli mieleen tuosta Carnival of Souls vähän. Ei se ole yhtään huono vertaus kyllä, että tää oli tämmönen vihkonenkin kyllä. Ja sitten oli valitettavasti tässä Sex Beyond Graveissa, niin ei oikeasti ollut kyllä niin kuin ruumiiden rakastelua, vaan siinä oli sillä lailla, että tässä oli se uhkapelaaja, se joka myy niin kuin vanhan sukutalonsa, jossa kummittelee, niin se myy sottele pariskunnalle, joka muuttaa siihen asumaan sitten. Ja sitten siellä alkaa tapahtua jo. Ei nääkään nyt mitään niin kuin, siis ihan alan niin kuin parhaimmistoa ollut, mutta niin kuin, ehdottomasti tämmöisiä leffoja, niin kuin, mä oon iloinen siitä, että näin viime aikoina, sanotaan muutaman vuoden sisään, näitä tämmöisiä aasialaisia kauhuelokuvia 80-luvun alusta on alkanut tippuun pikkuhiljaa niin kuin, länsimaisille markkinoille ja tosi hyvin restauroituna. Jos mun pitäisi valita mikä on suosikki, niin jos tähän genreen haluaa tutustua, niin kannattaa hommata se Scope 4, mikä saa Arrow-videolta. Siinä on meidän tosi kattava setti niin kuin, alan parhaimmistoa. Siinä on se Blackmagic 1 ja 2, Bewitched ja Hex ja mikä se oli? Hex Again ja Hex Beyond the Grave, tai jotain semmoista. ei ollut Sex Beyond the Grave, vaan Hex Beyond the Grave. Super Inframan ja kaikkea tämmöistä, niin se kannattaa. Mutta joo,
Tässä oli hei Vinegar Syndrome video. Ai saakeli, tästä tuli taas vaikka kuinka pitkä, mutta oli tässä kyllä iso pakettikin kyllä. Jop, mutta se olikin nyt sitten tilausloppu siihen, mutta kyllä tulee siis tilaamaan vielä Vinegar Syndrome. Ja kyllä, jos tämäkin video saa paljon katsoja, niin kuin edellinenkin Vinegar Syndrome unboxailuvideo, niin lupaan tehdä enemmän näitä ulkomaisia unboxailuja. Sitten että mä oon yleensä säästänyt sinne Videotalk-kanavalle, eli mun englanninkieliselle kanavalle, mutta miksei, jos Suomessakin riittää näille katsojille, niin otetaan sitten unbox-arvostelusettiä sitten. Pistä ihmeisen kommentteja, jos haluat semmoista, ja muista painaa tykätä. Ja kiitos, että katsoit, ja katsotaan sitten seuraavissa videoissa uutta huippumatskua, perkele! Ui, karambo! This is the life of a VHS man.